että siinä niin kuin jollain tavalla se oma persona, oma substanssiosaaminen, se oma niin kuin intohimo, että jollain tavalla se on siinä podcastissa mukana. Niin se on ehkä tärkeintä. Tervetuloa Älykkäästi podin toisen jakson pariin. Nimeni on edelleen Miska Tukien ja vieressäni edelleen Aleksi Talviti. Terve. Niin kuin edellisen jakson lopussa vähän lupailtiinkin, niin tässä jaksossa on tarkoitus läpikäydä nimenomaan podcastia ja puhua podcastista, että minkälainen formaatti se on, mitä kaikkea sen sisällä voi toteuttaa ja mitä kaikkea niin sillä pystyisi sitten mahdollisesti saavuttamaan. Edellisessä jaksossa tosiaan läpikäytiin hieman yleisellä tasolla sitä mediatuotannon kenttää, että mitä sinne sisältyy, miten asioita kannattaisi ehkä tehdä ja minkälaisia oppeja mekin lähdetään nyt tämän podcastin tiimoilta sitten hakemaan. Joten muista kuunnella se, jos et ole vielä kuunnellut, ja nyt lähdetään sitten podcastien maailmaan. Aleksi, miksi podcasti on sun mielestä niin kiinnostava formaatti? No onhan se siis ihan vaan silläkin, että se on niin suosittu tai sillai kulutettu. Ja se on aika uniikki, että sillä on erilainen, kun nykyään tosi paljon media-asiat keskittyy tuonne lyhytvideoihin ja tämmöiseen tosi short form contenttiin, niin podcasti on niin erilainen, se mahdollistaa ihan eri tavalla semmoista asiaan paneutumista, mikä tietysti viehättää itse, että kun yleensä podcasteissa istun tuottajan jakkaralla, niin kyllä mä tykkään siinä kuunnella niitä asioita, mitä puhutaan, että semmoiset asiantuntijakeskustelut ja muut, niin ne on tosi semmoisia kivoja, kun päästään niin kuin asioissa vähän syvemmälle, että se ei ole vaan semmoista, että tykitetään nopeasti semmoinen 30 sekunnin pintaraapasu jostain aiheesta ja sitten eteenpäin. Kyllä, joo, ei niin kuin yritetä tehdä väkisin siitä laajasta asiasta tosi jotain niin kuin semmoista nopeasti tapahtuvaa sisältöä, mikä ei sitten oikeasti kerro loppupeleissä sitä yhtään mitään. Kyllä, ja huomaa, että sillä semmoisella rauhallisella asian ympärillä viipymisellä on semmoinen ihan hyvä suotuisa vaikutus ainakin omille tämmöisille ADHD-aivoilleni, että pyrin kuluttamaan aika vähän tämmöistä niin kuin lyhyt formaatti sisältöä just sen takia, että se ei tee aivoilleni hyvää. Kyllä. Niin sitten taas podcasti on erilainen siinä. Ja toki siis voisihan sitä tehdä vaikka puolen tunnin dokumenttielokuvan jostakin aiheesta. Mutta sitten taas tuotannoltaan ja niin kuin budjetiltaan niin podcastin tekeminen on aika erilainen juttu. Että onhan tämä kevyempi tuottaa ja toteuttaa kuin se, että nyt lähdettäisiin käsikirjoittamaan ja ideoimaan puolen tunnin dokumenttielokuvaa podcastien tuottamisesta. Niinpä. Joo, ja sitten just se, että niin kun me saadaan sitten podcastista nykyiselläänkin niin kun tosi paljon irti niin kuin muutakin kuin pelkästään se itse podcasti. Jos nyt mennään tähän nopeasti jo tähän älykkäästi osioon meidänkin podissa, niin se, että kun ihmiset puhuu vaikka pari tuntia siitä, mitä he osaavat tai mikä on heidän intohimonsa, tietysti alkuun päästään lämmittelemään ja näin, mutta sitten kun ollaan siinä niin kuin flow-tilassa ja puhutaan siitä, mikä on se meille tärkeä asia ja sitten kun meillä on se purkissa, niin jos me mietitään nykyisin saatavilla olevia työkaluja ja näin, niin sitten se, mitä ollaan puhuttu, niin me voidaan yhtäkkiä multiploida se asia tosi moneksi erilaiseksi sisällöksi. Että se ei ole pelkästään enää nykyään se podcasti. Että on niin tekoälyvahvisteisesti tämmöinen podcastijakso, niin siitä voidaan saada klippejä, siitä voidaan saada julkaisuja someen. Ihan sama, mikä se alusta on oikeastaan, mitä kyseinen vaikuttaja tai yritys tai yhteisö, kuka nyt podcastia ikinä tekeekin, niin mitä kanavia ne käyttää, niin se podcasti ei ole pelkästään se podcastin niin kuin sisältöisiä podcasti-alustalla, vaan se voi olla niin paljon jotain muutakin niissä muissa alustoissa. Että se, että sä oot käynyt puhumassa jossain tunnin ajan ja ollut niin kuin oma itsesi, koska sitten kun keskustellaan, niin harvoin ihmiset jaksaa niin kuin lihaksia jännittää tuntia putkeen, niin kyllä ne niin kuin sieltä alkaa jotain pikkuhiljaa irtoamaan. Että se, niin sitten sen hyödyntäminen muissa sisällöissä, niin sekin on aika kiinnostava aihe, että ajatellaan se podcasti myös paljon laajempana kokonaisuutena. Joo, ja sitten se keskustelullisuus on iso juttu. Että vaikka podcastissa on ihan hyvä olla käsikirjoitus ja tiettyjä tämmöisiä ainakin ohjaavia teemoja ja kysymyksiä, minkä ympärillä pyöritään, mutta keskustelussa vaan tulee erilaisia asioita
ilmi ja puheeksi kuin jos sä lähtisit vaikka kirjoittaa samasta aiheesta blogipostausta. Juu, niin kyllä. Kyllä niitä tulee vähän eri tavalla ja sitten se persona pääsee kuitenkin esille eri tavalla tämmöisessä pitemmässä ja keskustelullisemmassa formaatissa, että kyllä siinä paljon on tämmöistä hyvää. Kyllä. Ja nyt päästiinkin hienoa aasinsilta tähän, minkälaisia nyt niitä rakenteita ja muita podcastiin liittyen. No tämä yksin puhelu on tietysti, että se keskustelu, ihmisen puustaa aina toisiaan useimmiten tavalla tai toisella, että kun joku kertoo jotain, niin jollekin toiselle tulee mieleen jotain ja sitten siitä tulee semmoinen organisempi. Ja me ollaan totuttu kuuntelemaan keskusteluita, kun me muidenkin ihmisten kanssa ollaan tekemisissä, niin meidän on niin kuin helppo olla mukana siinä ja kuulla se, että mistä puhutaan ja oikeasti sisäistää se, koska se tapahtuu keskustelun kautta. Mutta ihan yhtä lailla karismaattinen ihminen voi tehdä yksin puhelun, niin kuin, että puhuu yksin podcastia, voi tutkia jonkun aiheen tai sisällön, mistä haluaa puhua ja tehdä sitten tosi niin kuin tiukan semmoisen freimin, miten siitä aiheesta puhuu. Niin sekin voi olla todella semmoinen, että saadaan niin kuin paketoitua tiukkaan joku tietty asia. Ja sillä lailla se podcasti taas palvelee ihan erilaista vähän niin kuin käyttötarkoitus. Se voi olla joku tiedepodcasti, missä puhutaan jostain tietystä asiasta, joku on tutkinut jotain. Tai sitten vastavuoroisesti, että joku puhuu jostain true crimeista ja sitten sitä vielä maustetaan sitä podcastia äänimaailmallisesti tukemaan sitä tarinaa. Niin se on taas ihan erilainen funktio siinä. Kyllä. Sitten tietysti keskustelu niin kuin me ollaan niin kuin tunnetaan toisemme, meidän on helppo keskustella, mutta sitten yhtä lailla haastattelu on yksi formaatti, missä tavallaan meillä on juontaja, joka on niin kuin tottunut viemään asiaa eteenpäin ja kysymään ja esittämään kysymyksiä. Ja silloin me saadaan just siitä ihmisestä, joka tietää paljon jostain asiasta, niin saadaan hänet puhumaan ja aukeamaan ja jakamaan sen tiedon eteenpäin. Mitäs muita, tuleeko mieleen tämmöisiä erilaisia formaatteja nyt tähän, niin kuin, että kuinka monta henkilöä on tai miten ne siihen liittyvää mieleen? Niin, henkilömääriä ja tämmöisen lisäksi tietysti on nämä tämmöiset ehkä ajalliset tai semmoiset, että miten se rakennetaan. Juu. Ja sitten sisältöä pohditaan sen kautta, että mikä on sillä hetkessä ajankohtaista vai? Siis kun mä tarkoitan sitä, että kuinka kauan mikä on se aika. Kesto. Kesto, nimenomaan. Jaksokesto. Aivan. Että millaiseen aikaan pyritään se podcasti purkittaan. Että onko se semmoinen 45 minuutin rauhallinen keskustelu, missä mennään sinne tänne, vai onko se semmoinen 10 minuutin tiivis katsaus jonkin asiaan, mikä vaatii ihan erilaisen rytmin ja rakenteen. Kyllä. Ja tietysti tähän taas päästään sen kohderyhmän nopeasti, että koska sehän sitten määrittää se, että minkälainen me siitä rakenteesta tehdään. Toki me voidaan lähteä niin kuin kokeilemaan erilaisia pituuksia, katsoa mikä meille niin kuin toimii ja sen pohjalta sitten tehdä myöhemmässä vaiheessa jonkinnäköinen linjaus siitä, että me ollaan havaittu, että 45 minuuttia on liikaa, 15 minuuttia on liian vähän, että se on sen puoli tuntia vaikka per jakso. Ja totta kai kun puhutaan älykkyydestä tästä älykkäästä mediatuotannosta ja nimenomaan älykkäästä podcast-tuotannosta, niin kyllähän se on älykästä tehdä semmoisia asioita, jotka toimii itsellä. Että tämmöinen 10 minuutin podcastiformaatti, niin väittäisin, että yleistään voisi, että se on tosi paljon semmoinen niin kuin valmistelukeskeisempi. Että se täytyy olla paremmin käsikirjoitettu, koska se kaikki siinä korostuu. Kyllä. Siinä, missä tämmöinen vaikka puolen tunnin tai 45 minuutin keskustelullinen podcast, se voi parhaimmillaan toimia tosi hyvin silläkin, että sulla on vaan ne niin kuin 10 kysymystä. Kyllä. Etukäteen ja sitten se kaikki tapahtuu siinä keskustelussa niiden ympäriltä. Että sulla ei tarvitse olla niinku kaikkea valmisteltuna ja näin. Että jos oot semmoinen ihminen kuin esimerkiksi itse, että se niinku esityö tuntuu tosi raskaalta ja semmoiselta ja sitten taas tällaisessa tilanteessa orgaanisesti, kun lähtee juttelemaan, niin tämä ei tunnu yhtään niin hankalalta, että on paljon luontevampaa. Kyllä. Niin ei kannata välttämättä lähteä tekemään sitä 10 minuutin monologipodcastia. Juu. Semmoisena ykkösvaihtoehtona. Ja sitten taas toisinpäin, jos tuntuu pelottavalta mennä tilanteeseen ilman, että tietäisi etukäteen tarkasti, mitä aikoo sanoa ja mistä puhuu, niin sitten tämmöinen monologipodcasti voi olla ihan hyvä ajatus. Kyllä. Että jos on helppoa etukäteen koostaa se koko homma. Kyllä, että sillä tavalla kuitenkin loppupeleissä varmaan sille podcastille saadaan just eniten kuuntelijoita, että kun tehdään sellaista, mikä niin kuin itselle sopii, jolloin se sun oma persona tulee sieltä kaikista vahviten esiin. Kyllä. Ja yksi tähän myös vaikuttava tekijä on tämä ympäristö,
missä me sitä podcastia tehdään. Nythän me tehdään studio-olosuhteessa, täällä pystytään niin sanotusti kaikki tekemään täydellisesti, mutta ihan yhtä hyvin me voidaan ajatella, että minkälainen podcasti me saataisiin aikaan, jos me oltaisikin tuolla leirinuotiolla, me mentäisiin ulos ja tehtäisiin se siellä. Tai vastavuoroisesti neulottaisiin sen podcastin aikana, tehdään jossain mummolassa tai jotain muuta. Että niin kuin se ympäristökin tuo siihen aika paljon sitten erilaisuutta siihen, miten sitä tehdään ja miltä se lopputulos kuulostaa. Se, että jos me luonnossa ollaan, niin me saadaan sinne kaikkeen niin kuin ympäristöääntä. Sen ei tarvitse olla enää semmoinen niin kuin studiotila, mikä on täysin äänellisesti käsitelty täydelliseksi, vaan se on semmoista, että siellä on niin kuin sitä ympäristömelua mukana ja se voi vaikuttaa myös siihen kuulijakokemukseen tosi paljon. Ja mitä siitä saa irti, varsinkin jos se aihe vielä käsittelee luontoa ja ollaan luonnossa, niin se niin kuin tukee toisiaan. Niinpä. Jos se semmoinen aiheelle luontainen tila olla, niin silläkin voi olla joku merkitys. Kyllä. Joo, toki niin kuin luonnostakin voi tehdä hyvin studiopodcastin. Ei siinä mitään, mutta se on niin kuin ihan hauska tämmöinen erottautumistekijä ehkä ja semmoinen, mikä vaikuttaa just siihen lopputuotoksen luonteeseen, että jos se tehdäänkin tosiaan siellä leirinuotiolla. Meille on hauskasti ihan luontainen paikka tehdä studiossa, koska tämä on meidän oma studio. Niin, miksi ei? Kyllä, just näin. Mutta se ei välttämättä kaikille ihan sitä ole. Niinpä. Ja se on ihan fine minusta myös, että jos ajattelee, että mä haluaisin tehdä podcastin, mutta mä en, että ei kykene tulemaan studioon tai mitkään tämmöiseen cleaniin tilaan, että haluaa just vähän semmoista rouheeta siihen, niin sitten oikeasti ei rajoita itseään sen suhteen, että se pitää tehdä näin, vaan että sen tekee sitten siellä luonnossa tai missä ikinä kalastamassa tai mitä nyt sitten ikinä haluaakin tehdä siinä samalla, kun sitä podcastia tekee. Oikeastaan kaikki on mahdollista nykyään ja se, mikä tässä podcastia vielä tekee tietyllä tavalla mielenkiintoisen, on se, että tässä on vielä aika paljon tämmöisiä alueita, mihin ei ole vielä tietyllä tavalla menty. Varmasti maailma on täynnä podcasteja ja varmaan kaikesta mahdollisesta aiheesta podcastia on tehty, mutta kuitenkin se, että mikä tukee sitä sun omaa juttua, miten sä saat sun oman ääneesiin, niin se on kuitenkin aina yksilöllinen. Niin ja sitten jos miettii vaikka Suomea, niin joo toki pieni maa, että täältä ei niitä kuuntelijoita löydy yhtä paljon kuin kansainvälisesti, mutta sitten taas suomalaisesta podcast-kentästä ei välttämättä löydy niitä kaikkia asioita, mitä sitten taas löytyy tuolta maailmalta. Että siinäkin voi olla tämmöinen, kielelläkin on merkitys. Toki, jos kohdeyleisö on kansainvälistä, niin sittenhän voi lähteä suoraan tekemään englanniksi esimerkiksi sitä podcastia ja hakeen tämmöistä niinku siihen sopivaa sävyä myös sitä kautta. Kyllä. Ja varsinkin, jos aihealue on hyvin marginaalinen, mistä haluaa keskustella, niin sitten ja kykenee puhua sitten vaikka englanniksi, niin se voi olla tosi hyväkin ratkaisu lähteä tekemään sitä englanniksi, koska sitten sä saat sen maksimaalisen kuuntelijakunnan sille sun aiheelle ja sä löydät ne tästä aiheesta pitävät ihmiset niin kuin Suomen rajojen ulkopuoleltakin mahdollisesti saada mukaan. Että kyllä se on ihan hyvä. Ja kannattaa sekin pohtia. Ja sitten yksi, mikä nyt tämmöiseen rakenteeseen vaikuttaa oleellisesti, niin on tämä, että tehdäänkö video vai pelkkää ääntä. Nykyään se äänihän nyt on se, siitä kaikki lähti tyyppinen ja se on se, mitä on helpoin kuluttaa. Eli kun mennään vaikka lenkille tai tehdään ruokaa, niin voidaan pistää kuulokkeet korviin tai kaiutin päälle ja kuunnella sitä. Mutta sitten just tälleen videossa me saadaan eleet ja ilmeet mukaan, jolloin se, joka sitä katsoo, niin voi samaistua siihen taas yhdellä metatasolla lisää. Että se ei ole pelkästään se, että kuvitellaan äänenpainoista, mitä siellä tapahtuu, vaan voidaan myös nähdä se. Joo, kyllä. Joo, ja siis toihan on, että eihän tässä niin kun tehdään videokin, niin eihän siinä menetetä siitä äänestä välttämättä mitään. Se on totta kai niin kuin vähän painotuksista kiinni, että jotkut heti, kun rupeaa tekemään videoa, niin sitten ne miettii, että mikä näyttää hyvältä, että voiko olla mikki naaman edessä, että näyttääkö se tyhmältä. Ja muuta tämmöistä, että sitten jos niin kuin tai luurit päässä. Niin, nämä on näitä tämmöisiä painotusasioita, että miten haluaa asioita tehdä. Mutta siinä ei tosiaan menetetä sitä äänen mahdollisuuksia, koska hän videopodcastina tehtyä asiaa ole pakko kuluttaa videon kanssa. Et ihan yhtä lailla tästä voi sen ääniversion jaella niin kuin mekin laitetaan ääniversio podcast-alustoille ja sitten taas videopodcast sinne, minne se sopii. Niinpä. Ja podcast-alustakin nykyään tukee aika hyvin sekä että sinne saa sen videonkin mukaan ja näppärästi menee samaa reittiä. Ja sitten just nämä tämmöiset jälkikäyttömahdollisuudet on kyllä videossa tosi hyvät, että sä pystyt niinku siitä samasta setistä saamaan niin paljon enemmän irti vielä, että kun oli puhe, että voi saada niinku vaikka näitä klippejä tai podcast, tai siis blogitekstejä esimerkiksi podcast-sisällöstä, niin
Niin videossa sitten taas sitä voi pilkkoa tosi paljon. Et voi tehdä lyhyitä klippejä, tämmöisiä short form asioita niin kuin vaikka TikTok-julkaisuihin, jos sellainen on niin kuin oma kanava. Ja sitten voi tehdä vähän lyhempiä tämmöisiä, missä nyt on vaikka joku yhden kysymyksen ympärillä pyörivä asia, niin vaikka YouTubeen. Ja sitten vielä erikseen julkaisee sen koko jakson. Kyllä. Ja on tosi paljon tämmöisiä niin kuin tapoja, miten saa otettua tosi paljon irti siitä samasta setistä, minkä on tehnyt. Ja videopodcastin kanssa se niin kuin moninkertaistuu se juuri näin. Hyötypotentiaali. Kyllä, että jos vaan niin kuin kestää olla kamera edessä ja puhua ihan tälleen, niin kuin, että ei välitä siitä kuvattavaksi tulemisesta, niin kyllä se kannattaa ottaa ehdottomasti nykyään mukaan siihen. Se niin kuin just on se hyötypotentiaali on paljon suurempi. Mennään nopeasti tuohon niin kuin hyvän podcastin tunnuspiirteisiin. Aloitetaan nyt tietysti sitä, mistä vähän jo mentiinkin, tätä rakennepuolta. Eli se, että tietysti se kesto, se voidaan määrittää jo alussa, mutta ajatellaan, että on joku tavoitekesto, vaikka puoli tuntia. Niin me mietitään jo etukäteen, että niin kuin meillä tässäkin tapauksessa meillä on jonkinnäköinen runko, mitä me seurataan, jotta se kuuntelijalle olisi mahdollisimman helppoa niin kuin pysyä tässä mukana ja se pystyy niin kuin ajattelemaan sille, että nyt puhuttiin tuosta asiasta, nyt mennään tähän tuohon, että siinä on niin kuin selkeä rakenne, että siinä ei hypitä erilaisten pisteiden välillä alusta loppuun ja lopusta keskelle. Niin, kyllä. Et se kannattaa tosiaan etukäteen miettiä. Jonkinnäköinen runko on aina hyvä olla ja jonkinnäköinen ajatus siitä kestosta on hyvä olla. Tai sitten tekee niin päin, että tekee niin kuin rungon ja katsoo, kuinka pitkä siitä jaksosta tulee. Ja sitten kun sitä alkaa sitä kokemusta kertyä, niin sitten pystyy tekemään siitä eri mittaisia mahdollisesti tai päättää sen mitan tarkemmin. Toinen on tietysti se rytmi. Nyt me puhutaan niin kuin kahdestaan, niin siinäkin on se, että ei ole sitä yksin puhelijaa, vaan että toinenkin saa sen mahdollisuuden sanoa jotain. Ja sitten se, että siinä niin kuin on semmoinen selkeä juoksutus sen suhteen. Ja sitten taas, jos yksin puhelee, niin sitten joutuu itse päättää se oman puherytmin. Että tekeekö sitä nopeata ja kiireistä, ja sekin taas tulee sieltä persoonasta. Mutta ne on niin kuin hyvä ehkä etukäteen miettiä. Kyllä. No sulla on varmaan enemmän sanottavaa tuohon äänenlaatujen editointiin, koska sä oot sitä tehnyt ja sä oot sen kanssa parissa työskennellyt vähän enemmän. No joo. Että mitä on niin kuin podcastin tunnuspiirteistä, kun mietitään, niin mikä on se rooli äänenlaadulla editoinnissa? Hyvällä podcastilla se rooli. Tietysti se, että se äänenlaatu on riittävä. Kyllä. Ja että editointi tukee sitä sisältöä. Juu. Et ne on ehkä ne semmoiset niin kuin pääteesit, mitkä nyt itse tällä tuottajan roolissa tulee mieleen. Ne on mulle niin kuin tärkeitä asioita kyllä. Itselleni, kun mä teen asiakkaalle podcastia tai tässä tapauksessa, kun tehdään itse, niin se on tärkeää, että äänenlaatu riittää, että se ei niinku pilaa sitä hommaa. Kyllä. Sen ei ole pakko olla korvakarkkia, koska sekin on vähän niin kuin aihe ja kohderyhmä riippuvaista ja toki riippuu siitä, että missä ja miten sitä podcastia tehdään, että minkälainen äänenlaatu on niin kuin järkevästi mahdollista siinä saavuttaa. Kyllä. Mitkä on ne prioriteetit itsellä ja sitten esimerkiksi näissä videopodcasteissa, että mikä on se painoarvo, minkä haluaa antaa äänelle ja mikä on painoarvo, minkä haluaa antaa kuvalle. Ja editoinnin voi tehdä niin eri tavalla, että voihan sitä vetää jakson purkkiin ja olla leikkaamatta sitä. Tai sitten sieltä voi ottaa vähän löysiä pois tai sitten voi tehdä tosi tiukkaa edittiä sillä, että ottaa niin kuin tosi lyhyitä pätkiä, jotka on todella tiukasti asiassa. Ja sitten leikkaa pois kaiken, mikä vähänkään harhailee tai on semmoista orgaanista, jotta saa semmoisen todella jämäkän ja niin kuin kompaktin paketin. Ja se on ihan siitä, että mikä se sävy on ja mikä se on se sisältö ja ne tavoitteet. Että editoinnin tulee niin kuin tukea niitä ja korostaa niin kuin sitä, että mikä on se tavoite ja mihin pyritään. Kyllä. Ja kaluston suhteen, niin se on se just, että jos sulla on käytettävissä läppäri, niin koita nyt sitten mennä semmoiseen paikkaan, missä ei ole hirveästi kaikuja. Että ei kannata mennä sen tyhjään toimistoon tekemään sitä äänitystä, jos sulla on käytössä vain läppäri ja mikrofoni. Joo. Että sitten mieluummin menee vaikka sitten sinne luontoon tai jonnekin, missä ei tai ole. Omaan vaatehuoneeseen. Siis tämä on tämmöinen klassinen ainakin korona-aikana, niin tämä oli semmoinen, mikä tuli aina välillä vastaan. Niin kun, podcast-äänityksissä on joitakin kertoja tullut vastaan, että jotkut, jotka tekee itse tämmöistä podcastia, niin he on saattanut tehdä sitä vaatehuoneessaan, koska se on
kodin parhaiten akustoitu paikka, Kyllä. kun siellä ne vaatteet niin kuin vähentää kaikua ja muuta, kyllä. Että siellä ei ole häiriöääniä. Kyllä. Ja sitten jotkut veti jotain Teams-kokouksia tai jotain tämmöisiä myös, koska siellä ei tule sitä semmoista äänen kaikua ja muuta, että kuulostaa selkeämmältä. Juuri näin. Että jos on käytössä, että ei ole niinku kaikkia mikrofoneja ja kaikkia mahdollisia käytössä, niin sitten koittaa sillä tilalla edes hallita sitä ääntä vähän. Ja silloin siitä tulee niinku paremmin kuulla. Kyllä se niinku semmoinen kaikuisuus ja kakofonia, niin se häiritsee sitä kuuntelukokemusta. Joo, että ihan niin kuin, tai sitten perus nykyään näitä tämmöisiä kaulusmikkejä halvempiakin, niin semmoinenkin, niin se auttaa jo paljon. Että se on vähän se, että jonkinnäköinen taso on kuitenkin aina hyvä, että ei ihan silleen, että otetaan nyt tuosta vaan toi, mikä nyt sattuu pöydältä löytyy ja aletaan äänittää. Vähän joutuu miettimään sitäkin etukäteen. Ja sitten sen huomaa siinä editointivaiheessa sitten kyllä. Niin, sekin on just tämmöinen, että siinä on sellainen tietty balanssi, että jos tekee niin kuin tuotannollisesti tässä alkupäässä äänitystilanteessa hyvässä tilassa ja hyvillä vermeillä, niin se vähentää sitä tarvetta editoinnissa tehdä mitään suurta. Juuri näin. Kyllä. Sitten taas, jos tekee kaikusessa tilassa, niin nykyään on hyviä työkaluja siihenkin, että poistaa sitä kaikua ja muuta, mutta kyllä ne aina tämmöiset niin kuin, ne on intrusiivisia asioita, että kun lähdetään äänidatasta poistamaan tiettyjä juttuja, niin kyllä se aina tekee jotakin myös sille oikealle puheäänelle ja että semmoinen syvyys ja muu siitä vähän häviää helposti sitten. Mutta se on taas sitä, että mikä toimii missäkin tarkoituksessa ja kelläkin tekijällä, mikä on se budjetti, mitkä on ne mahdollisuudet ja tällä. Että jos on mahdollisuus vuokrata studiotila, niin kyllä sillä niin kuin saa helpommalla hyvää. Joo, ja vähentää tietysti sitä stressiä omasta kohdalta, jos ei ole mitään teknistä niin kuin omaa pohjaa tai halua lähteä miettimään, miten tämä tehdään, niin kyllä se kannattaa sitten kysästä ainakin jostain, että miten tämä niin kuin, paljon teille maksaa tai että mitä tämä niin kuin vaatisi. Kyllä se, niin kuin, se on ihan totta, että sitten se kuitenkin näkyy sen lopputuloksessa aika paljon. Mutta joo, ja sitten ehkä tämmöisiä, tämä juontajan rooli, mä mietin sitä niin, että juontajalla on tärkeä rooli siinä, että pysytään nimenomaan siinä selkeässä rakenteessa. Se myös määrittää sitä rytmiä ja se ohjaa sitten sitä keskustelua sillä lailla, että se toteutuu se haluttu tavoite, mikä siinä jaksossa on. Kyllä. Ja tietyllä tavalla siihen tulee myös se tone of voice. Aina on hyvä, jos pystyy juontamaan, niin kun, että kun itse lähtee podcastia tekemään, niin totta kai yleensä itse on se juontaja myöskin. Mutta sitten jossain tapauksissa yritykset, yhteisöt, jos ne tekee podcastia jostain aiheesta, ne voi haluta ulkopuolisen juontajan. Ja silloin sen juontajan pitää ehkä tietyllä tavalla omaksua se kyseisen yrityksen ja yhteisen tone of voice. Ja mielestäni se on ehkä sellainen laadukkaan juontajan merkki, että pystyy niin kuin samaistumaan sinne, mistä keskustellaan. Kyllä. Ja sitten kaiken taas pohjana, mitä ikinä valitsetkaan tehdä, niin on se kohderyhmä, mitä se olettaa sun tuottamaan. Että se miettii siinä sitten sen. Se on se, mikä se viimeiseksi määrittää. Jos on niin kuin vaihtoehto A ja B, niin sitten koitetaan hakea se vastaus sen kautta, että mikä se kohderyhmä on. Kyllä se on, jos sä lähdet tekemään niin kuin hifi-podcastia hifi-ihmisille, jossa sä puhut huippuäänenlaatu kaiuttimista ja mikrofoneista ja muista, ja sä teet sitä niin kuin sun läppärin omalla mikillä jossakin kaikusessa tilassa. Niin kerrot kenellekin uusimmista tuotteista. Ei tule menemään hyvin. Se ei ehkä uppoa niihin kuuntelijoihin. Joo, kohderyhmä ei välttämättä pysty sietämään sitä. Mutta tämä oli tämmöinen äärimmäinen esimerkki. Kyllä, juuri näin. Ehkä sitten kun me ollaan löydetty joku menestyvän podcastin resepti, niin mitä mieltä on, pystyykö sitä toisintaan mallintamaan niin kuin muiden kohdalla? Että onko se yksilöllistä, mikä toimii ja mikä ei? Niin, ehkä se on osittain, mutta kyllä mä uskon, että siinä on semmoisia tiettyjä pääpiirteitä, jotka pystyy niin kuin irrottamaan näistä spesifeistä jutuista, että jos joku tekee podcastia jollakin tietyllä mikillä esimerkiksi, niin ei se nyt ole siitä mikistä kiinni. Ei kaikilla tarvitse olla sitä samaa mikkiä, mutta kaikilla tarvii olla selkeä idea, jotta siinä on jotain sisältöä. Kyllä. Riippuu just siitä, että millä tasolla sitä reseptiä tarkastelee.
tarvitaan, niin kuin, jos leipomisessa tarvitaan pullan tekemiseen hiivaa, niin ei siitä ilmasta hiivaa vaan niin kuin tuu pullaa. Kyllä. Että on semmoisia asioita, että ilman näitä juttuja ei tule vaan hyvää podcastia, mutta sitten on myös paljon niitä asioita, missä pystyy soveltamaan. Että tekeekö korvapuustia vai tekeekö pitkoa vai onko peruspullaa vai onko siinä voisilmä vai miltä se näyttää. Kyllä. Tekeekö kuivahiivalla vai tuorehiivalla? Niin, juuri näin. Mutta se, että just se, tästä voisi ehkä vetää joku semmoisen yhteenvedon sillä tavalla, että siinä niin kuin jollain tavalla se oma persona, oma substanssiosaaminen, se oma niin kuin intohimo, että jollain tavalla se on siinä podcastissa mukana. Niin se on ehkä tärkeintä, että jos ei jotain näistä siinä ole, niin se on vähän vaikeaa siis sillä lailla. Että jos et sä puhu asiasta, mistä sä et tykkää, niin se näkyy läpi. Jos sulla ei ole niinku sitä, jos siitä ei paista se intohimo, niin eihän se pullat paistuu, niin jos se sitä paista se intohimo, niin kyllä se jollain tavalla jää sitä aina lätteenäksi tavallaan se lopputulos, että se ei iske. Joo, kiinnostus kuuluu ja näkyy. Joo, kyllä. No jos mietitään nyt niinku tämmöisiä onnistuneita podcasteja, tietysti monella varmaan tulee mieleen meidän tuolta Rapakon takaa Joe Rogan ja tämmöinen, niinku mikä on todella pitkään Joe Rogan tehnyt omaa experience-podcastia ja se on varmaan semmoinen tietyllä lailla monelle sellainen niinku menestynein podcasti, voisiko sanoa näin. Mutta tuleeko sulle mieleen, mikä siinä niinku toimii oikeasti? No sehän on tosi vahvasti kyllä tämmöinen persoonan ympärille rakentunut juttu. Joo. Eli henkilöbrändi on siellä taustalla vahva. Kyllä se Rogan on siinä, joka tämän niin kuin asian saa toimimaan. Ja toki hän on niin kuin ollut jo valmiiksi tunnettu, että kun hän on alkanut tätä tekemään, niin hän on ollut UFC-piireistä ja tämmöisistä niin kuin tuttu hahmo ja hänellä on ollut se kuulijakunta valmiina ja hän on sellainen sopivan että mielenkiintoinen tyyppi. Särmä. Joo. Särmikäs. Tietyllä tavalla kulmikas. Kyllä, just näin. Niin aina tulee semmoista kontsaa, mikä herättää jotain ajatuksia tai tunteita ja kaiken näköistä. Niin kyllä se varmasti on siinä hänen jutussaan se juttu. Joo. Ja juurikin se tunteiden herättäminen alkaa ainakin niin kuin nykyilmapiirissä, se vaikuttaa olevan tosi tärkeässä roolissa hänen podcastissaan, että siinä on joku tunne sitten taustalla. No jos tullaan niin kotimaahan, niin mitä minä itse mietin, täällä on tosi paljon hyviä podcasteja ja hyviä podcastin tekijöitä. Meillä on myös monta alustaa. Meillä on niin kuin ilmaisia, meillä on Spotify ja YouTube ja Apple Podcasts. Mutta sitten meillä on maksullisiakin alustoja. Meillä on Podmeita ja Podimo ja kaikkea. Meillä niin kuin löytyy tosi paljon niitä podcasteja ihan niin kuin kotimaastakin erilaisista alustoista, mutta tämmöistä niin kuin ilmaisista, niin just voisin sanoa itse, mitä nyt on tullut kuunneltua paljon, niin on sijoituskästi. Ja siinäkin niin kuin tosi hyvin toimii, että lähtökohta on siinä, että ihmisiä haastatellaan ja siitä, miten he rahaa käyttää ja miten he ovat menestyneet. Että se on niin kuin se lähtökohta sille podcastille. Mutta sittenhän se voidaan, kun haastatellaan vieraita, niin mehän voidaan sitten, niin kuin, että he voivat mennä sen tietyn teeman turvin haastatella ihan ketä vaan. Koska sitten se, että kuitenkin kaikki lähtee siitä, että kuka sinä olet, mitä sinä teet, miksi sinä teet, mitä sinä teet. Ja sitten lopussa voidaan kysyä se, että no miten käytät rahaa tyyppisesti. Mutta että saadaan niitä mielenkiintoisia hahmoja. Ja kuitenkin se raha on semmoinen, se on kaikkia yhdistävä tekijä. Niin. Mikä siinä niin kuin tietyllä tavalla ehkä on semmoinen sen konseptin syy, että miksi se on mielenkiintoinen ja näin. Niin se, että halutaan tietää, että miten nämä ihmiset on niin kuin menestyneet, miten he käyttävät rahansa tässä hetkessä. Mutta sitten aina pystytään tuomaan myöskin se ihmisen taustatarina siihen mukaan. Ja sitten ihmiset niin kuin oikeasti kuuntelee sitä sen takia, että mitä tämä ihminen kertoo omin sanoin siitä, mitä hän on tehnyt. On se sitten yrittämisessä tai tuottamisessa tai mitä kukakin on, missä asiassa on menestynyt. Juuri näin. Se menestysreseptin hakeminen siellä on se tietyllä tavalla se 90% siitä jaksosta ja sitten 10% on sitä rahasta puhumista. Joo, niinpä. Että kyllä se, ja siinäkin tietyllä tavalla juontajien persoonallisuudella on iso rooli. Mutta joo, näitä menestysreseptejä on monenlaisia, mutta mä luulen, että molempia näissäkin yhdistää, näitä kahta esimerkkiä, niin yhdistää se intohimo ja se persoonallisuus. Joo. Joku semmoinen ydin, mikä toistuu jaksosta toiseen. Juuri näin. Tuleeko sulle nyt enää muuta podcastiin liittyvää mieleen vai mennäänkö tästä? No mennään vähän ehkä
miettiä näitä tulevia jaksoja. Niin, sitä, että puhutaan ehkä siitä näkökulmasta tähän loppuun, että mikä niin kuin näissä sitten meitä kiinnostaa näissä meidän vieraissa. Kyllä, eli meillä on nyt tosiaan tulossa 4 henkilöä haastatteluun tässä näin. Ja kaikkien kanssa on nimenomaan tarkoitus puhua podcasteista. He ovat tosiaan tehneet paljon muutakin, mutta podcasti on sitten se yksi semmoinen, se on se pääteema, mistä puhutaan, koska se on tällä hetkellä aika semmoinen kuuma alue ja ihmiset haluaisi tehdä omaa podcastia ja varmasti monia mietityttää se, että no millä tavalla just lähteä tekemään niitä ja näin. Niin näiden vieraiden kanssa on siitä nyt tarkoitus puhua. Meillä on myös mukavaa, että meillä on niinku erilaisia vieraita, että toiset tekee podcastia hyvin tiukalle kohderyhmälle ja sitten toisilla on taas tietyllä tavoin aika paljon avoimempi kenttä. Toiset hyödyntää muitakin alustoja sitten oman podcastinsa nostamiseen ja näin poispäin, niin saadaan niinku aika minusta kattava kokonaiskuva nyt näiden 4 pohjalta siitä, että mikä on toimivan podcastin resepti heidän kohdalla. Tosi mielenkiintoista päästä kuulemaan heidän niinku tämmöisiä, mitkä on ollut heillä semmoisia avainjuttuja, mitkä on ollut haasteita ja kaikkea tämmöistä ja just sitäkin, että miten helppoa tai vaikeaa on ollut hypätä siihen niin mikrofonin äärelle. Kyllä. Eli kyllä meilläkin tämä tarina tulee siellä, tulee jokaisen ihmisen kohdalla, että halutaan se nostaa esiin, koska sillä tarinalla on aina iso merkitys sen takia siihen, että miten se ihminen on päätynyt siihen, missä hän nyt on. Juuri näin. Niin ikinä ei voi ajatella, että tämä menestys on niinku ostettu jostain ja on niinku hypätty yhtäkkiä sinne levelille, missä nyt ollaan. Vaan että se on rakennettu, siihen on joku lähtökohdat ollut, niin syvennytään niihinkin. Kyllä. Mutta tämä jakso oli tässä. Pistä meidän kanava seurantaan nyt, eli jakso alkaa pukkaamaan ainakin kerran viikossa tahdilla. Ja kiitoksia kuulijoille ja katselijoille ja palataan ensi jakson parissa asiaan sitten. Moro moro. Se on moro. Podcastin tarjosi Streamus Oy. Toimi älykkäästi ja tilaa Digimedian tuotantopalvelut osoitteesta streamus.fi.